numero 12. Näin numero 12 sitten matkalla. Elina Huunen, Eevi-Maria Bogdanova, Riina Niemi, Tuuli Tippuri, Inka Vahtola, Vilma Rintala sekä Tilla Saarenhaus ovat tämän erän uimarit altaassa. Tuulimatka on menty ja Tuuli Tippuri-seetuksesta on johdossa 38.76 väliajalla. Muut eivät tässä kohtaa ihan 40 sekuntia alittaneet. Helsingin Ylmärinen Tilla Saarentaas on kakkosena ja Elina Turunen kolmantena tuossa käännöksessä. Ja hyvässä johtoasemassa kyllä Tuuli Tippuri-seetuksesta sitten on maalia kohden tulossa. 1.23.52 on hänen ennätyksensä tässä uinnissa. Hylkäysilmoituserästä numero 10. Erässä 10 kirjattiin hylkäys radalla 7. SV6.3 uintia vatsallaan. Näin tulee maaliin Tuuli Tippuri-seetuksesta. Pistelee lukemat 1.21.07 ja Tippuri parantaa tässä melkein 2,5 sekuntia omaa ennätystään. Siirtyy johtopaikalle.